Tällä videolla näytämme sinulle, kuinka asennat linjalla sovelluksen puhelimeesi, miten sitä käytetään, ja tätä kauttahan varmistat itsellesi ilmaiset heimokuljetukset jukureiden peleihin. Applen tuotteissa sovellus löytyy App Storesta ja sitten noissa Android-tuotteissa Play-kaupasta. Kirjoitetaan tuonne hakukenttään ensiksi sovelluksen nimi, eli linjalla. Ja tämän jälkeen asennetaan sovellus puhelimeen. Kun sovellus on asennettu, painetaan avaa. Ja tämän jälkeen, kun sovellus avautuu, niin lähdetään luomaan tiliä. Eli tämä helpottaa sitten niissä lippujen varaamisissa. Käyttöehdot hyväksytään. Painetaan jatka. Ja sitten lähdetään täyttämään noita omia tietoja. Eli etunimi, sukunimi ja sähköposti. Ja sitten luodaan itselleen salasana. Ja kirjoitetaan oma puhelinnumero. Kun puhelinnumero on kirjoitettu, sinulle lähetetään varmistuskoodi tekstiviestillä. Ja se koodi kirjoitetaan sitten tuohon kenttään, jonka jälkeen painetaan jatka. Tili on nyt valmis. Aloitetaan sovelluksen käyttö. Ja tuolla oikeassa yläkulmassa on tuommoinen kuin tapahtumat kohta, niin näpätään siitä. Valitaan tuosta tuo Jukurit heimobussi. Ja sen jälkeen lähdetään tilaamaan tätä maksutonta kyytiä. Valitse lähtö, eli siinä on kaikki meidän tämän kauden pelit. Ja valitaan vaikka tuo 60. Lipputyyppi on heimo, 0 €, joka valitaan tuosta alavalikosta. Ja matkustus on tietysti menopaluu. Pysäkki, eli valitset tästä listasta sen pysäkin, jolta nouset kyytiin. Tästä alhaalta näet sitten vielä aikataulut, jonka jälkeen me lähdetään eteenpäin ostoskoriin. Eli hintahan tosissaan on se 0 €, painetaan osta. Ja tämän jälkeen maksa. Ja kun lippu on maksettu, niin se tulee näkyville tuonne omat liput lippuarkistoon. Ja tässä näkyy nyt sitten se aktivoitu lippu. Eli tällä, kun tätä näytät kuljettajalle noustessasi bussiin, niin olet oikeutettu ilmaiseen kyytiin. Näin sovellus toimii. Ei ollut yhtään sen vaikeampaa. Jos ongelmia ilmenee, niin autamme mielellämme Jukurit Shopilla Porrasalmenkatu 17.